Väylön pois tuosta paineesta. Keskitys sinne prangastusalueen sisään. Nyt on pallo siinä. Mohamed Tonille ja Ton pääsee vetämään. Ja Mohamed Ton pääsee vetämään pallon maaliin. Ja oi oi oi, kaveri heittää Cristiano Ronaldolta tutut syytuuletukset siinä. Ja oli ainakin melkein yhtä kova veto. Ainakaan vielä mitään epäoikeudenmukaisuutta nähnyt. Jörgenin kulma tulee jälleen kerran pitkänä, se tulee maalille! Se tulee maalille ja ilmatilaherra Lassel Lagerblom laittaa pallon maaliin. Ja sieltä tuuletukset kotiyleisölle Lassel Lagerblomen numerolla 25. Veikkausliigakonkari, suomalaisen jalkapalloilun konkari, iskee illan ensimmäisen myös kotijoukkueelle ja peli on täten 1-1 ja tämähän tuo iltaa ja lämpöä ja jännitystä ehdottomasti, kun taan mennä. Virtasen keskitys on hyvän näköinen ja se tulee sinne maalin edustalle ja se menee, taitaa mennä suoraan maaliin. Ja kyllä vaan, tämä on maalissa. Siinä oli nyt Virtasella syöttö mielessä, mutta se kuitenkin sinne helähtää takakulmaa. Hellqvist ei tiedä, että mitä tekisi. Lisää aikaa ja nyt pitäisi Hellqvist laittaa kyllä ylöspäin palloa eikä syöttää enää lyhyellä. Lyhyellä kuitenkin mennään ja Kai Mäki. Ja nyt sitten tyhmästi rikkoo Kai Mäki siinä ja ottaa siinä keltaisen kortin ja tällä huudolla ottaako itse asiassa suoran punaisen kortin? Ei ota. Ja vasta hyökkäys Vainio vettää vastassa Hellqvist. Vainio vettää pallon maaliin ja PPS aika varmasti on siis tämän pelin voittaja. No Mäki siinä nyt antaa vielä kommenttia tuomarille. Ei kannata nyt ehkä sitä punaista ottaa, vaikka sille ehkä tässä vaiheessa enää mitään väliä ole. Se on sitten ehkä ensi kaudelta pois. En tiedä miten nämä säännöt menee tässä Suomen Cupissa.